Sano vielä kerran, niin mä avaan tän. No et muuten varppina! Wow! Fort, mitä sinko? Vau. Wow. Ei meillä ole enempää lahjapaperia. Huh. Mitä kävi? Ei meillä ole lahjapaperia. Niin mä piilotin sen. Mä kerron sun iskälle. Pitäisköhän? Ihan oikee Fortnite sinko! Tää on varmaan ihan vitsin siisti! Wow! Kyllähän täällä on ampu! Aika jee! Eihä! Eiköhän ammuta! Onkohan se vaan? Otas purkupukki tossa! Ai mitä? Et muka kaatunut! Pöte, mitä sulla on siellä selän takaa? Ei mulla ole mitään. Ja mitä on tämä? No ei ole mitään. Pöte, sä avasit paketin ilman lupaa. No, se oli Olivian vika. Olivian vika? Mitä sä oikein muita syytät? No kun se halus ravistella, sit se avasi sitä. Pöte, asia on niin, että minä takavarikoin tämän Baby Yodan ja saat tämän takaisin vasta jouluna. Et sä voi! Baby Yoda on mun lempilelu ja mun lempikaveri! Tämä sitä saa, Pete, kun on kuriton mukula. Vitsi! Läski, ihra, kakka, juoppo, läski, juoppo, kaljamaha, koirakorva! Siisti se suus saman tie, tai minä pesemään se saippu. Anna tänne, tai mä ammun sua tällä. Nyt, Pete, laita se pois. Mä rikon tän! No, se on ihan sama mulle. Ota tosta! Pete, älä yritä ampua vanhaa konkaria selkään. Muuten tulee selkä. Ihan kakkaa! Hopp, hopp, hopp. Ootko sä, Baby, on ollut hyvä poika? Miten on päivä mennyt? No eipä tässä mitään, kiitos kysymästä. Juokko sä kahvia? No mei sinä sitten, minä keitä itelle kahvia. Ihan epäreilu. Iska on läskikakka.